Petri Motikainen, mä oon Espoo Bluesin päävalmentaja. Ja mä oon täällä nyt ollut, onko tää nyt 4. vuosi. Ja silloin kun mä tulin tänne, niin FC Honka taisi olla sillä nimellä edelleen, taisi olla Divarissa ja mun aikana kyllä, mitä mä oon tuosta sivusta seurannut, niin seura on mennyt kovasti eteenpäin. Nousu Veikkausliigaan ja eurokenttiä on kokeillut ja nyt on sitten ihan jopa mestaruustaisto käynnissä, että hieno nähdä, että espoolainen urheilu menee eteenpäin monella saralla. Varmaan se syy on siinä, että me tehdään täällä kumpikin seura tekee aika järjestelmällistä työtä ja yrittää kehittää toimintaansa organisaation muodossa ja myös valmentajien ja pelaajien muodossa. Ja se yhteinen asia varmaan meillä tässä on, että kumpikin joukkue käyttää aika paljon nuoria ja omia pelaajia ja pyrkii sitä kautta pääsee hyvään tulokseen. Ja mitä mä ainakin huomannut, niin Hongalta tulee nuoria poikia monesti kokoonpanoon ja ennakkoluulottomasti niitä laitetaan kehiin ja meillä on vähän sama meininki tässä, että meillä kanssa on nuoria paljon ja me uskotaan espoolaisuuteen ja siihen hyvät veteraanit, jotka välittää joukkueesta, niin sillä on mahdollisuuksia menestyä. Oma jalkapalloura on. Mä nuorempana pelasin 10 vuodesta 15 vuoteen suurin piirtein, pelasin Savonlinnassa, paikallisessa Savonlinnan pallokerhossa ja olin jossain piirin joukkueessakin, taisin olla mukana, olin ihan suhteellisen lahjakas nuori puolustaja, taisin liberoa pelata siihen aikaan ja oli ihan hieno pelata, mutta tietysti sitten mut vei jääkiekkoon. Hei, kaikki kattoo lauantaina Hongan viimeistä kotiottelua Tamua vastaan kello 16, kaikki paikan päälle.